Tämä on tällainen pieni video, johon olen koostanut tämmöisiä sekalaisia ajatuksia, jotka yleisesti ottaen liittyvät hemailuteemaisiin aiheisiin, mutta eivät ole täysin historiallista tulkintaa, vaan ehkä enemmän tämmöistä common sense-ajattelua, mikä tietysti kertoo aika vähän, koska minun normaali terve järkeni on käynyt matkoilla. Mutta ehkä se tämmöisissä aiheissa kuitenkin sitten pilkahtelee. Aloitan hatusta. Eli kun me katsotaan 1700-lukua, niin silloin on semmoinen kolmikolkkahattu on muotia. Kaikki tietää niistä merirosvoelokuvista erityisesti. Ja tämä nyt ei itse asiassa ole kolmikolkkahattu, vaan tämä on tämmöinen leveähkölierinen lännen hattu, jota on sitten modifioitu. Eli tässä on ollut hattu pohja, jota mä oon sitten itse muokannut ja sen takia tällaista hattua ei itse asiassa voi mistään ostaakaan. Ja kun tätä lieriä katsotaan, niin sehän Taipuu, mutta ei suinkaan tonne kuvun yläreunaan asti niin kuin niissä kolmikolkkahatuissa. Se tarkoittaa sitä, että niissä on ihan hirveän leveät lierit. Tää ei ole niinku kapea lieri, mutta tämä ei vielä niinku riitä sinne ylös asti. Ja näissä kolmikolkkahatuissa onkin nimenomaan puhe todella leveälierisistä hatuista. Ja kun me ruvetaan miettimään niin leveitä hattuja, niin niitten on pakko olla aika napakoita. Että ajatus on, että vaikka se on kangasta, niin se olisi niinku pehmeätä, mutta... This is massive shit. Ja se tarkoittaa sitä, että se rupeaa olemaan tiellä. Ja tämä kihattu on semmoinen, että autossa tämä on vähän hankala jo. Ja varmaan osittain tämmöisistä syistähän näitä hattuja ei enää nykyään käytetä, koska kun sä oot autossa, niin sä et A tarvii sateen suojaa, B leveämmät hatut on oikeasti ongelma. Eli lippahattu on ehkä semmoinen, että se ei ole tiellä, kun sä yrität johonkin nojata ja muuta. Mutta mulla tuli tästä tielle tulemiset se ajatus, että siis kolmikolkkahattu, sekä jossain määrin ehkä myöskin tämmönen, sanotaan kuin musketti soturein hattu, missä on se yksi reuna ylös taitettuna. Niin, sillä voi olla ihan tämmönen kombatantti juttukin takan. Eli jos me ruvetaan miettimään, että meillä on joku semmoinen asunto, missä meillä on miekka ihan vaikka vaan olallakin, niin tämä hatun lieri rupeaa tulee aika paljon vasta Ja tavallaan se voi tietysti ruveta väistää sitä päällä, mutta sehän vaikuttaa sit siihen sun tasapainoon ja kaikkeen muuhun, mitä miekkailijat ilmeisesti jossain melkein ajatteleekin. Eli se ei ole hyvä asia, että sun pää vie sun koko ruumista tosi paljon joka paikkaan. Et sä voit ihan itsekin miettiä, että kun sä vähän siirrät sun päätä, niin sun siirtyy yllättävän paljon sun muusta kehosta ja tasapainopisteestä ja muusta siinä mukana. Niin jos se lieri antaa myöten siinä kohdassa, niin sä pystyt silloin lyömään lähempää itseäs. Toki siis tässä on vähän semmoinen ongelma, että jos sulla on tämmöinen, sanotaanko, taistelutyyli, jossa sä taistelet vaan toinen puoli vihollista päin, niin silloinhan tietenkin se semmoinen molemmilta puolilta leikkaava ei ole yhtä tarpeellinen, mikä voi selittää osaltaan tietysti sen, että musketti soturella tunnetusti aina vaan se toinen puoli on ylhäällä. Mutta toinen ongelma tässä on tietysti se, että tämä kolmikolkkahattu rupesi tulee suosioon nimenomaan semmoisissa ajoissa, jolloin kaikilla oli semmoisia tämän tyyppisiä pistomiekkoja esimerkiksi. Eli vähemmän pidetään miekkaa olalla ja enemmän ollaan ojossa sen aseen kanssa, koska päästään sitten pistämään ja muuta tällaista. Eli tämä hattu tuntuu yleistyvän siihen aikaan, kun semmoinen tyyli, jossa tässä lierileveydellä on mahdollisimman vähän merkitystä rupeaa nousemaan. Eli jotenkin tämä mun teoria, vähän tapahtuu omituiseen aikaan, mutta kyllä mä silti näen, että ehkä jotain on. Ja sit kun liereihin päästään, niin on tää tämmönen morionhelmet, jossa on todellakin tämmönen, sanotaanko, lieri. Ja tämähän on persoonallinen ja aika funktionaalinen, jos ylhäältä nähdään, niin tästä näkee, miten tää niin ajaa sen iskun pois sinusta. Mutta sitten kun katsotaan erinäköisiä hemakanavia, niin näkyykö siellä morionhelmetteen analyyseja analyysejä? No, eipä näy. Mikäpä sille olisi syydä, koska siis tähän on mun mielestä niin esteettisesti kivan näköinen. Nämä on hauskoja ja tavallaan funktionaalisia. Ja tässä on moniakin syitä. Yksi on tietysti varmaan ihan se, että pragmaattisesti, jos olet hemailija tai muuten harrastat puhurttia tai jotain, niin sun täytyy suojata sun naama. Ja morjon on hyvä, jos sun täytyy liikkua ulkona ja sä haluat jotain nähdäkin ja ehkä hengittääkin vähän että sä kuljeskelet jossain viidakossa tai muuten, että tää on tämmönen selkeästi tämmönen konkistadori kypärä syystä. Eli naama on auki, jolloin sä et voi käyttää morionia, vaan sä joudut käyttämään jotain muuta ja morionia siihen päälle. Ja sen jälkeenhän se ei enää ole morja. Toinen on tietysti, että ihmiset yleisesti ottaen eivät tykkää tämmöisestä, sanotaanko, imperialismista. Et jopa nykyajan tämmöiset, sanotaanko, täräkimmät arvokonservatiivit eivät oikein tykkää konkistadorien arvoista. Ja sehän näkyy siinä, että ihmiset sanoo, että no se Trump niin läpeensä paha ollut, kun se ei ollut yhtään ekspansiivinen tai muuta, mitä nyt vain Grönlantia yritti ostaa, mutta ymmärrätte varmaan pointin, eli estetiikka ja sitten ehkä tämmöinen poliittinen arvolataus, mikä tähän kypärään mukaan, niin ei miellytä useimpia. Ja se voi olla ihan eettinenkin asia nykyaikana, että mä välttämättä yhtään pidä huonona sitä, että se imperialismi on arvona siirtynyt sinne jonnekin, sanotaanko 1900-luvulle. Olisi saanut jäädä kauemmaskin. Ja kolmas sitten on se, että jos mä nyt täydennän tämän mun asuni, niin on erinäköisiä salkoaseita. Ja Matt Easton teki aika hyvän tämmöisen salkoaseita koskevan videon, jossa hän sitten huomautti, että hänestä näyttää, että tosi monessa maassa henkivartiokaartit ja muut tämmöiset pitää erilaisia salkoaseita. Hän sanoi, että hän ei ole löytänyt mitään historiallista aineistoa, joka selittäisi, miksi tähän ratkaisuun on päästy. Ja tämä tietysti avaa mielen erinäköisille konkreettisille tulkinnoille. Mulle tietysti ensimmäinen ajatus on se, että tämä on kätevä, jos sä haluat nojailla johonkin. Eli siinä voi olla ihan sekin, että vartijan on kivempi nojailla johonkin tämmöiseen salkoaseeseen kuin johonkin muuhun. Eli sä voit olla tunteja siinä samassa paikassa sillä, että sulla on tämä keihäs maassa tai salkoasen maassa. Sä nojaat siihen ja sä oot periaatteessa, sä et istu tai mitään, niin sä pystyt olemaan siinä hyvin pitkiä aikoja. Toinen juttu, mikä mulla tulee mieleen, niin no, salkuaseet on pirun hyviä aseita, ja monestihan vartijoilla on vielä jonkinnäköinen panssarointi päällä, jolloin salkuaseet muuttuu todella todella varteenotettaviksi, eli ne rupeaa olemaan ihan sotien aseita. Ja sä pystyt tavallaan sitä kautta pärjäämään hyvinkin merkittäviä hyökkääjiä vastaan. Eli tuleepa sieltä mitä tahansa ritareista, hevosiin, niin sulla on näköinen mahdollisuus. Etenkin jos sulla on useampi vartija, vartijat tekee yhteistyötä, salkoaseet on tunnetusti aika kivoja merinäköisissä formaatioissa. Tietysti sitten kun nämä on koko ajan näkysellä, näissä ei ole huoteraa mitään, niin näitä voi tietysti sit vielä koristellakin, että se näyttää kivalta, että tässäpä on varakkaan herrasmiehen armeija, että näytetään kaikki ne koristelut ja krumeluurit, mitä niiden vartijoiden aseisiin on laitettu. Sen lisäksi tietysti, jos mietitään vartijahommaa, niin eihän se välttämättä ole sitä, että torjutaan hyökkääviä hevosjoukkoja, vaikka siihenkin voidaan joutua. Ne joutuu hyvin monesti esimerkiksi tönimään pulsuja tai muita vähempiä ihmisiä loitommaksi, että täältä tulee meidän ruhtinas, että menepä sinä maorja nyt siitä puremaan vähän mutaa, että etkö sinä ymmärrä, että lammesta teräaseita heittelevät naisihmiset ovat se tapa, millä oikea hallitsijuus päätetä. Ja tässä on tämä varsi, joka on aika kätevä siihen, että se voit töniä ja klonkkailla ihmisiä, joita sä et halua tappaa. Ja tämä on semmoinen, mitä ei voi esimerkiksi pitkällä miekalla tehdä. Eli jos sä pitkällä miekalla lähet lyömään, niin siinä tulee hengenvaarallista vaarallista damagea ja aina ja sä et pysty sitä niin hyvin hallitsemaan, jolloin tämä pärjää tämä sama ase sekä pulsuille että hevosille ja oikeastaan kaikille siltä väliltä, jolloin tämä on ihan hyvä tämmöinen jokaiseen käytännön ratkaisun sopiva juttu. Ainut mikä näissä halkua on tietysti on se, että ne on tosi epäkäytännöllisiä normaalissa elämässä, että sä et kauhean mielelläsi niin mene ovista tai muuta tällaisten juttujen kanssa, mutta jos sä oot vartija, niin ei sun tarvii miettiä silloin sitä, että voi kun se pitkä on kätevä, kun se kulkee siinä mun kyljellä ja se ei haittaa mun normaalia elämää, sun pitää seisoa ja patsastella. Ja tavallaan silloin tämä ei ole samalla lailla tiellä siinä hommassa ottan huomioon, mitä vartijat on aikanaan tehneet. Eli mä näkisin, että sitä kautta nämä on hyvinkin tämmöisiä käytännönläheisiä aseita, että jos sä oot vartija ja sun tehtävänsä on patsastella ja sen ase on hyvä olla koko ajan näkyvissä, niin miksi ei salkoa se? Koska sä et oo menossa niin kun, niittämään viljaa, sä et tarvii sun molempia käsiä johonkin koko ajan, et sä et oo rakentelemassa asioita, sä et oo tekemässä sanotaan vaikka satulaa tai hoitamassa hevosta tai kirjoittamassa tai mitään. Sä patsasteret sen sun aseen kanssa, niin no onhan se ihan hyvä, että sulla on hemmetin iso ase, jolla voi vähän kompensoida. Kompensointi on tietysti myöskin aina tärkeä asia. Aivan varmasti jokainen vartija, ainakin nykymaailmassa tuntien, niin ne on semmosia, että ne, ne, ne tarvii kaiken kompensoinnin, minkä ne voi saada. Ja varmaan näin on ollut aikaisemminkin, että iso ase pikkumaiselle miehelle.